Milanin hyökkäyksen kärjessä. Sitten Pirlo. Loistava veto ja pallo on maalissa. 25 minuuttia täynnä, kun Andrea Pirlo täysin vastustamattomasti ja ilman vastustajan häirintää vetäisee aivan uskomattoman hienon vedon vähintään 30 metristä Parman maalin ylänurkkaan. Eikä tämä ole todellakaan ensimmäinen ja tuskinpa myöskään viimeinen kerta, kun Pirlolta näitä pommeja nähdään. Uskomattoman hieno osuma pallon. Tässä uudestaan 40 metriä taitaa olla matkaa maaliin. Loistava veto aivan oikean ylänurkkaan. Ja katsokaa tuota osumaa. Ja lähes kierteetön pallo. Tässä vielä saamme ihailla Pirlon aivan täydellistä kaukolaukausta.